Nyt tää nauhoittaa. Joo, helpoin paikka pistää on tästä leukaluun juuresta, kun leukaluun menee tuosta noin, tuolle noin. Ja sitten jos on hirmuinen kiire, niin voidaan pistää myöskin rinta-antelua, eli otetaan tuosta ensin vähän auki vuotaa ja sitten pistetään tuolta noin. Tää oli kyllä tuo koipi vähän eessä, mutta... No se on ihan sama. Niin. No nauhoittaa. Okei. Nyt aloitetaan varsinainen teurastus tekemällä tämmönen aloituspiehto tähän vuotaan ja se tehdään suhkot leveillä puukolla, että saadaan riittävän paljon tätä vuotaa lähtemään tässä pois. No vähän katkesi tuosta, mutta jatketaan täältä. Taas katkesi, mutta jatketaan tuosta sitten. Tuosta sitten ja sitten ruvetaan. Tää pitää ottaa kohtalaisen lähellä. Ja nyljitään. No niin, sitten tämä aloitusviito tehdään näin leveänä sen takia, että kun aloitetaan varsinainen nylkeminen, niin meidän on hyvä ottaa myös vaikka olisi likainen ruho ja aloittaa tästä, niin pystytään aloittamaan sotkematta sitä ruhoa likaisella vuodolla ja karvoilla, eli käännetään tää tänne auki näin. Näin, jolloin saadaan tää viiltokohta paljon puhtaammaksi kuin pelkästään tekemällä viilto tähän vuotaan. Nyt voit tehdä pienen katuksen. Nyt seuraavaksi aukaistaan perse, eli tehdään viilto tuohon, noin, ja aukaistaan tuonne. Sitten tehdään toinen viilto tähän toiselle puolelle, aukaistaan tuohon. Sitten otetaan tästä tämmönen, tehdään kahva tähän peräsuoleen, josta voidaan pitää kiinni. Ja ruvetaan aukaisemaan tänne ihan selkärankaa pitkin. Tänne näin. Ei liian tässä asennossa, muuten puhkee peräsuoli, vaan ihan tässä asennossa, missä selkäranka menee tonne noin. Noin. Ja aukaistaan se myöskin täältä yläpuolelta, niin se on sitten siellä hyvässä tallessa. Ja sitten katkaistaan häntä tästä näin. Ja sitten huuhotaan kädet. Jatka. Ja sitten jatketaan nylkemistä. Ja nylkeminen tietysti koitetaan tehdä mahdollisimman pitkin ja harvoin viilloin, jotta saa semmoista kaunista ehjää pintaa aikaiseksi. Ja sitten tämä toinen puoli.
Ei kiinni toiselle puolelle. Toinen puoli ihan vastaavasti, vaikka se nyt onkin eri asennossa, niin ihan vaan samalla tavalla. Vältetään noita viiltoja. Saatana, kun tää heijastaa tämä ruutu tässä. En näe kuvat. Mä näen vaan oman naamani tästä nyt. Elää nyt semmoista sillä olisi sinne. Se tulo setti sinunkin puhe naamalle. Joo. Noitakin kannattaa vältellä. No niin, sitten sitten katkaistaan jalka. Tää on ihan hyvä jänne tässä, mutta sitä ei tarvita syömisessä, niin otetaan se ihan reilusti poikki tuolta, noin. Ja sitten tehdään tuohon viilto, että päästään luuhun käsiksi sahalla. Jos siinä on lihaa ensiksi, niin ei kun pörhii siinä eessä, mutta kun se on luuta, niin se on helppo sahata. Nopeampi on tehdä tämä veitsille, mutta se on jonkun verran vaikeampaa. Niin näyttää se nyt sitten tällä sahalla. Nauhoittaa. Selvä. Nyt seuraavaksi minä irtaan tuosta utareet ja piirrän auki. Tässä näkyy tää elukan keskilinja, niin suunnilleen tätä myöten minä tuun ottamaan sen auki. Niin utareet on lehmällä tietysti isommat kuin hieholla ja sonnilla tässä kivekset jo peniisi. Vähän perhana hankala, kun on näin lähellä. Kyllä tää aika hyvin näkyy. Olisi ehkä parempi ollut tuolla toisella nyt kun on kuvannut tää. No, tuo pehjää tuossa selviää. Kyllä. Sitten tässä toisella puolella tehdään ihan sama juttu. Vittu, aina pitää. Sitten jatketaan tästä. Mässi tonne. Okei. Vaihdetaan puolta. No, vältetään noita lipsahuksia, jossa liha jää vuotaan.
Pistän vähän tippuneita puukkoja. Sitten siivotaan, putsataan vähän tätä ruhoa. Etenkin sillä elukolla tässä on aika paljon tavaraa, niin ihan tuohon paahtopaistin häntään asti tuosta siivotaan. Noin. Ja sitten leikataan tää kalvo tästä auki. Ja nyljetään uudestaan ikään kuin tämä kalvo tässä olisi vuotaa. Tämä kalvo lihanleikkuus se nimittäin leikataan joka tapauksessa pois ja se on paljon helpompi leikata tässä vaiheessa, kun se on yhtenäinen ja tässä, no se on tässä vaiheessa jopa pinkeä, niin pystytään helpottamaan jatkotyöskentelyä paljonkin. Ja toisella puolella sama juttu. Tässä tosin tulee tämä toinen jalka eteen, mutta samalla tavalla ja tähän jää vielä vähän näitä paksuja, niin vuollaan ne pois. Elikkä periaatteessa tästä kohdalta tämä elukka on 2 kertaan nyletty. Sitten tässä puolikkaiden liitoskohdassa, niin tässä on kummallakin puolella semmonen reilu 5 senttiä ihan semmoista kalvoa, mikä otetaan pois. Mutta se otetaan pois vasta kohta. Pannaan puukko tässä näin päin. Näytä miten sä laitat sen puukon ihan selkeästi. No niin. Jottei puhkasta suolta. Ja painetaan tästä mahauntelo auki. Sitten voidaan tästä tilan aikaansaamiseksi niin aukasta. Tuossa on sisäfile, varotaan leikkaamasta sitä. Niin meillä on nyt sitten hyvä tila ottaa näitä suolia pois. Nyt se on kyllä hirmu kaukana. No, kokonaiskuvaan saa tuosta. No niin. Nyt otetaan sitten peräreikä pois. Tämä tässä on kusihjakko. Se voi olla joskus täydempänäkin, niin ei puhkasta sitä. Vaan tuossa on tää peräaukko, niin otetaan sieltä tämä persereikä. Otetaan tuossa, meillä on oikein kahva sitä varten, että tuosta voi ottaa kiinni. Ja vedetään se täältä ulos. Noin. Otetaan tuossa toinen munuaini tulossa ja tuossa on toinen. Ja jätetään persereikä tänne. Näin, niin ei se siellä sitten enää haittaa. Munuaine otetaan esille tästä näin, että leikataan noin munuaisen ympäröivät kalvot rikki ja ei kun kaivetaan se sieltä esille ja se lähtee sitten yllä se ehti nykäisemällä, mutta nyt
Toinen munuainen on tässä munuaishässyjen sisällä tuossa. Ihan sama juttu. Otetaan ja kaivetaan siitä munuaista esiin. Ja mikä semällä, niin se on siinä. Ja tuosta otetaan vähän noin, meillä on tuossa maksa, niin ehdotetaan tuosta ja haima jää tänne suolinippuun. Tuossa on sappirakko tuossa noin. Ei puhkasta sitä, vaan leikataan se. No niin, onneksi. Niin. Piti leikata se tuosta silleen poikki, ettei se puhkea. Nyt. Vois vähän nostella ja liikutella. Joo, itse asiassa siellä saat tehdä sen. Pappassa kiinni. Selvä. Joo, nyt meillä on tässä tää maksa. Niin se saadaan ihan kylmänpiiressä tästä pois näin. Maksassa tuossa on iso verisuoni, mistä pystyy laittaa sormen sisälle ja kannattelemaan sitä näin. Ja sitten tää pallea saadaan paremmin esille, kun tönnäistään siihen heikä, että se saa ilmaa tuonne sisällensä. Ja sitten seuraavaksi aukaistaan tuosta nämä kupeet. Eli tästä näin suoraan alaspäin. Tuonne asti, mihin riittää tavataan kylkiluu. Ja tästä samalla tavalla, mihin tavataan kylkiluu. Ja sitten otetaan taas tätä siivousta jatketaan. Siinä oli rasvaa. Ei vedellä tommosia viiltoja sisäfileisiin. Ja sitten toiselta puolelta. Sitten putsataan. Putsataan noita ja sitten sitten otetaan seuraavaksi kupeet. Eli kupeista otetaan nämä rasvat pois. Tuosta noin. Noin. Ja noin. Tuolta noin. Ja äsken näytin, että siinä keskilinjassa on pelkkää tämmöstä kalvoa, niin otetaan se keskilinja tästä pois. Noin. Oho. Sitten tehdään siihen pieni kahva. Ja leikataan tää kuve irti. Toinen puoli ihan vastaavasti. Otetaan rasvat. Tästä leikataan.
Otetaan se keskilinja tuosta. Sitten on turha viiä leikkuupöydälle. Leikkuupöydälle siellä se kuitenkin otetaan pois. Tehdään siihen kahva, mistä pidetään kiinni. Vedetään kuve alle. Sitten seuraavaksi otetaan tämä kalvo tästä pallean päältä. Tässä on joskus jopa paljonkin tässä rasvaa, niin kun irrotetaan tää kalvo tästä nyt tässä vaiheessa, niin meidän ei tarvii ottaa noita rasvoja sitten lihasten mukaan, jotka on sitten leikkuupöydällä hankala poistaa. Ja toiselta puolelta ihan vastaavasti. Tässä kannattaa käyttää repimistekniikkaa, että repiä voimakkaasti ja pikkusen keventää puukolla irtoamista, niin se lähtee sillä kaikkein mukavimmin. Ja sitten otetaan, äsken jätin tarkoituksella tähän tämmöisen liepeen, koska se on helppo nyt ottaa kun sitä on tarpeeksi paljon, sitä lievettä tuosta kupeesta, niin se on helppo ottaa nyt puukolla niin, että ettei ota näitä rasvoja täältä mukaan. Ja taas toinen puoli ihan vastaavasti tästä Sitten irrotetaan pallea. Tuossa näkyy tää pelkkä kalvo ja tuossa pallea lihas, niin tuosta lihaksia ja kalvon rajamailta vedetään auki. Ja sitten se on tästä kohin. Nyt sen pitää vissiin kuvailla tuolta. Tuossa on tämmöiset kalvot, näkyykö? Joo. Tuossa on tommoset kalvot, jotka leikataan auki. No. Ja sitten voidaan ottaa tämä pallea täältä. Näin, sekin lähtee ihan tälle yhtenäisenä. Seuraavaksi otetaan tää pallean kalvo pois tältä puolen. Sitten se otetaan pois tältä puolen. Ja sitten tähän jää se munuaistappilihas. Tuossa on hirmuisen paksu verisuoni, eli aortta jatkuu tuossa tuonne päin. Ja otetaan tää lihas talteen. Sitten tulee esiin keuhkot. Tehdään keuhkoihin tämmönen kahva. Otetaan se täältä pois. Toinen keuhko samalla tavalla. Sydänpussin ympärillä on näitä rasvoja. Irrotetaan ne tuosta. Leikataan tuosta pois. Sitten meillä on pumppu tässä. Siitä saa sormet hyvästi kiinni, kun ainakin tehdään tuohon kahva. Ja leikataan pumppu pois tuosta. Ja valutetaan siitä pahimmat vereet pois. Ja
Ja sitten tietysti näitä tässä näin, niin nää voi ottaa pois, niin saadaan rinta-antole tyhjäksi. Käy. No niin, ja sitten jatketaan nylkemistä, eli aukaistaan sitä keskiviivaa pitkin, mitä oltiin tullut tuolta ylhäältä alaspäin, niin mennään tuonne päin ja ja lähdetään nylkemään tänne eteenpäin. No, ja sitten jeps. Ja sitten vaihdetaan toinen puoli. Nyt tästä sitten vastaavasti lähdetään nylkemään tänne päin. No. Tässä keskeltä. Ja siinä se tulemaan alaspäin. Ja sitten mennään taas etujalkojen puolelle. Nostetaan ylöspäin. Tässä veikeessä pitää katsoa ylöspäin, ettei katkaisi köyttä. Ja sitten tulee nylkemisin hankalin paikka, eli nämä etujalkojen kohdat, että kun meillä on tuossa noin, niin periaatteessa vedetään tuosta viiva tonne noin keskiviivaan ihan tonne noin. Noin. Sitten jos vehti tässä likaantuu, niin voidaan tähän vuotaan pyyhkässä sitä, että siitä lähtee karvat ja mahdollinen likaan, niin jää tähän vuotaan. Täältä aukaistaan tarpeeksi kauas tuonne. Ja toisella puolella samaa. Näin. Pyyhkästään veitsen tehdään jääneet karvat tuohon vuotaan. Tähän puhtaaseen sisäpintaan. Ja sitten mennään uudestaan taas. Ja sitten otetaan jalan toiselta puolta
tosta tarkasti vuodasta kiinni niin, että ei saa karvoja jäämään tähän puhtaaseen leikattuun pintaan. Ja tuosta nyt kun meillä on se läpi, käännetään veihti. Käännetään veihti näin päin. Nyt minä otan sen tänne päin ja jatkan täältä. Täältä niin, että tää on auki tämä jalka. Ja sitten katkaistaan tää jalka. Ihan suorana se on vähän lukossa, niin sitä pitää pikkusen taittaa näin, että se nivel aukee. Ja tuosta kun aukastaan se, niin siitä pääsee katkaisemaan nämä nivelsiteet. Eli jos sitä vaan yrittää väkisin murjoon niin tuonne päin, niin se menee tiukalle ja nämä tämmöiset täällä niin estää sen veitsen menemisen, niin sitä pitää pikkusen taittaa leikata se tänne. Ja sitten tää toinen vastaavasti. Tässä on ollut tärkeää just se, että aukastiin tämä vuoto tarpeeksi kauas tuolta jalan toiselta puolelta. No. Ja tässä sama juttu. Vähän taitetaan sitä ja leikataan sieltä nivelsiteet poikki. Ja sitten jatketaan tästä tätä keskilinjaa. Vedetään auki. Tuossa on tuo laskimo vielä täynnä verta. Puhkaistaan se, niin se tulee sitä pois. Toinen puoli. Tästä sitten vastaavasti. Oho. Sitten tässä kohdassa vedetään. Jos vuotaa ei oteta talteen, niin tähän voi ihan helpottamiseksi tehdä reijän tähän vuotaan ja polkasta sitä tuosta jalalla, niin pystyy saamaan tämän helpommin auki riittävän pitkälle tänne, jotta saa niskanivelet hyvin esiin. Tossakin on siinä laskimossa vielä tavaraa. No. Ja nyt kun me ollaan nyletty niin pitkälle kuin pystyy nylkemään, niin tässä löytyy se niin sanottu atlasnivel. Eli ihan tästä juuresta vedetään auki. Noin. Ja sieltä sitten puukko näin päin työntäen, niin aukaistaan nivelsiteitä. Puukko näin päin työntäen, aukaistaan nivelsiteitä. Ja sitten katkaistaan selkäydin. Tuolta noin. Ja jos tarvii ottaa PSC-näyte, niin tämä tässä on se selkäytimen jatke. Työnnetään sinne
sormi syvälle ja kuopastaan siinä, niin siinä on se PSE-näyte. Ja tässä vaan poistetaan näitä kaulan rauhasia ja jänteitä ennen kuin ruvetaan ottamaan kaulalihoja. Noin. Ja tuossa oli se laskimo, minkä äsken näytin. Siinä voi olla vertakin vielä tai muuta, niin saadaan ihan helposti otettua näin pois. Ja sitten vedetään tuosta noin, niin saadaan nämä otettua nämä kaulalihat. Noin. Toisella puolella sama juttu. Otetaan tää laskimo, siinä voi olla paljon rasvojakin mukana. Niin otetaan se pois. Vedetään tuosta kaula auki. Otetaan sitten nämä kaulalihat tästä talteen. No. Ja sitten tästä niin ihan täältä otetaan näin nämä rasvat sun muut. Jos haluaa tehdä kielenkäännön diplomityön, niin se tehdään seuraavanlaisesti. Otetaan pää hyvään asentoon tuohon. Aukastaan vuota tänne ihan leuan kärkeen asti. Nyletään pää ihan silleen, että leukaluu on kokonaan näkyvissä. Ihan luun vierestä vedetään auki loppuun asti kummastakin suunnasta. Ja sitten kielen kannat irrotetaan. Tuosta niin alkaa kiel laulamaan. Ja otetaan kielestä kiinni ja käännetään kieliä. Jätetään noin roippeet tuohon. Otatteko te talteen? No en tiedä teillä. Oot sä joutunut ottamaan kieliä taas? Usein. Ja onnistuu. Melkein. Menee. Ei miltä mennä mukaan. No niin, nyt on täyrästys tehty ja nyt siirrytään lihanleikkaajan hommiin, niin aloitetaan se ammatinvaihdos pienellä puhistautumisryykillä. Ensin ykkösen jalkapohjat. Ja sitten työpöytä. No niin, nyt kun aloitetaan lihanleikkuun, niin kaikkein yksinkertaisinta on poistua pinnassa olevia rasvoja, koska ne on tässä vielä yhtenäisinä kokonaisuuksina.
Niin no. Ei tätä nyt meinaa lähteä onnistumaan millään. No otetaan toisella tavalla, vietään sitten ylhäältä alaspäin, eli vietään tuosta halki tämä hyvin kevyesti vai rasvan osalta halki. Ja sitten tehdään uusi nylky. Nyletään tämä elukka uudestaan tästä rasvan ja lihan välistä. Nämä rasvat on todella paljon helpompi ottaa pois tässä kun leikkuupöydällä silloin kun on sinne jähmettynyt No. Sitten seuraavaksi voitaisiin ottaa tämä lihas tästä, mikä ohjailee pää- ja niskan kääntymistä. Eli vedetään tuosta selkähängan viehestä saumaa auki. Noin. Katkaistaan tuosta. Ja tosta se nyt oikeastaan, kun se niin näkyy selvästi, että mistä se männöö, niin otetaan pois. Ja tästä se sitten jatkuu tuonne pisarjapaistin päälle tuonne noin. Otetaan katkaistaan se tuosta vaiheessa noin. Ja sitten aukaistaan sitä tuonne pisarjapaistin päälle tuosta ja venytetään sitä tuosta ja niin, tähän meille tulee nämä kaularauhaset tavattoman hyvin esiin. Ja kaularauhaset ja niiden ympärillä olevat rasvat, niin ne otetaan ja leikataan pois tässä vaiheessa jo. Niin sitten se on valmista jauhelihaverkkiä tuolla leikkupöydällä. Ja kertaus on opintojen äiti. Tällä toisella puolella on ihan samanlainen. Tarvii mitään muuta kuin vaihtaa kättä ja käydä tekemään samalla tavalla. Elikkä tuosta auki noin. Ja piestetään se tuoltakin auki. Otetaan se sitten sitä irti. Mennään tuosta pisarjapaistin päältä tuonne. Noin. Aukaistaan ja sitten tää nimittäin yltää tuonne lattialle, jos sen aukos on ihan kokonaan, niin katkaistaan se tuosta. Ja sitten vedetään se tästä auki niin, että meillä jää kaularauhanen ja kaularauhasen ympärys rasvat tuohon ja ne leikataan pois. Ja sitten niska. Niskassa helpottaa tavattomasti, kun ensiksi aukaisee atlasnivelen päällyksen. Se on semmonen, siinä on tässä semmonen litteen muotoinen juttu ja se kääntyy tänne näin. Ja sitten tässäkin on semmonen litteen muotoinen juttu ja se kääntyy tänne näin. Elikkä työnnetään veitsi tuohon noin. Ja käännetään se tuonne noin. Melkein toiselle. Ja tästä
tästä tänne näin ja tätä atlasnivelen pintaa pitkin kuljetetaan sitä veitteen näin. Ja sitten otetaan tästä kiinni ja aukastaan se vielä noin. Ja noin niin, että tää atlasnivel on tässä nyt näin. Eli tavoitteena oli mennä ihan niinku tuosta, eli se luunpinta on tämän näköinen. Tämmönen. Eli periaatteessa se meni äsken näin tästä näin. Ja tuonne noin nivelen taakse kääntyy. No niin, nyt kun on se tehty, niin loppu on lasten leikkiä. Eli otetaan tästä niska auki. Ja niskassa on sitten niskajänne. Se on symmetrinen niin kuin yleensä on elukassa näin. Niin pannaan sitä niskajänteen kohdalta niskahalki. Noin. Vedetään se ihan sinne asti halki. Ja sitten otetaan se toiselta puolen pois. No. No, tää menetti tarkennuksen. No niin. Ja sitten tässä niskajänteen ihan päässä, niin tässä on toinen jänne, mikä otetaan tuosta ja tuosta, niin otetaan ne pois. Elikkä unohdin näyttää sen tuosta ehjästä, eli kun tuossa no se onkin valunut tuohon noin, kun se ehtosi tuolta, niin tuon otin äsken pois tuosta ja otan kohta myöskin. Elikkä ja nyt se on tuossa. No. Ja sitten tää niska on silleen hauska, että se on täynnä pieniä luuväkäsiä. Niin ne luuväkäset on enempi vähempi sojottaa täältä alhaalta ylöspäin tuonne päin. Eli kun niinku vedetään puukolla tämmösiä pieniä viiltoja ylhäältä alaspäin, niin niin ja nyt tulee se hyöty, kun aukastiin atlasnivel. Tän pyörittely oli jo tehty. Eli 1, 2, 3 tämmöistä väkästä tuossa ja tää rivi on melkein suora näitä luita. Elikkä tästä vaan näin se. No. Sitten siirrymme etupuolelle. Nyt pitää käydä nostaa. Noin. Niin tässä rintalastan päällä on yleensä aika pahat rasvat, niin otetaan ne tässä melkein pitää vetää niin, että tässä jää pikkusen tätä lihaa näihin rasvoihin, koska
Ja sitten tästä otetaan tää. Mä näin ja sitten aukaistaan tästä tämä rintalasta. Eli vedetään tuota puukon kärkellä ihan niin syvälle kuin pystyy. Ja sen voi tehdä 2 tai 3 kertaan, niin että se on varmasti auki. Ja sitten otetaan tässä näkyvä tämä iso lihas. Noin. Niin mutta ensin vuollaan sen päällä oleva rasva pois. Jos joku luulee osaavansa tehottaa veitsen, niin tämä työvaihe on se, mikä paljastaa sen, että onko vaan luullut vai oikeasti osaako. Ja nyt ei ihan oteta koko tätä lihasta, mikä tässä näkyy. Muuten se menee täältä niin ohkaiseksi, että se on vaikea ottaa. Niin otetaan se tuosta noin. Ja otetaan mieluummin lihas niin messiin vähän sinne. Lihas niin, että jätetään noin rasvat, mitä siinä on, niin tuonne ruhon pintaan. Tehdään vähän. Siinä on tossa ihan semmonen sauma. Tää on ihan irrallinen lihas tässä, ei se ole missään kiinni eikä mitenkään liittynyt noihin muihin lihaksiin. Ja sitten aukaistaan tää lapa tästä. Eli tässä nyt näkyy, että siinä menee sauma. Vedetään sitä vähän enempi auki puukolla. Ja tuossa on tuo lapaluun kärki. Vedetään puukolla senkin alle. Ja sitten päästetään sitä lapaluuta täältä enempi ja enempi auki. Noin, ja sitten tässä vaiheessa niin jätetään jonkun verran lihaa tähän lapaluun puolelle. Sen takia, että me saadaan myöhemmin tähän kahva. Tästä pystyy nimittäin ottamaan kiinni. Ja sen takia, että tätä ei jätetty tuohon. Sitten tässä rintalihaksessa on tuossa välissä semmonen rasva. Eli otetaan tätä päällimmäistä rintalihasta tässä auki. Ja sitten otetaan tää välirasva tästä pois. Sitten rintalihas otetaan tuosta, mistä se nyt näkyy oikein nätisti lähtevänkin. Ja otetaan se sieltä. Ja nyt äsken kun aukastiin tuonne, tehtiin tuo viilto tuonne auki, niin se lähtee nätisti tässä. Tuohon tehdään pieni kahva, jotta saadaan kannateltua se. No. Sitten se lapaluu olisi tässä tiellä, niin otetaan se, tai ei oteta vielä pois. Ota vaan. Enkä ota, se on. Käykö se? Käy. Se on nimittäin itse asiassa se on hyvä paino tuossa, jotta se vetää tiukalle näitä kalvoja. Me voidaan lähteä täältä vähän tekemään tätä uusinta nylkyä. Eli
Otetaan täältä näitä rasvakalvoja. Otetaan pois. Tuossa on paljon paksuja jänteitä, jotka on hankala ottaa leikkuupöydällä pois, niin otetaan ne tässä pois jo. Ja tuossa noin. Meillä tulla työtapaturma. Miinus karata, mutta meillä on tässä tää kahva. Ja meillä on tuossa. Ja tuohon tehdään tommonen pistoheikä noin, että siihen saadaan sormi, jotta pystytään katkasemaan. Ja sitten voidaan vielä tässä siivota näitä mitä ei. Ja toinen puoli. Eli ihan samalla tavalla lähdetään täältä nylkemään tätä uudestaan tätä elukkaa lihan ja rasvan välistä tällä kertaa. Jos siinä ihan vähän jää lihaa, sille ei voi mitään, koska sitä jää myös leikkuu pöydällä. Ja sitten ei ihan tuolta ylhäältä asti, vaan tuosta alempaa. No, kyllä sen siitä näkyy, että mitä otan. Perkeleen aurinko. Vittu, täällä piti käydä sataamaan. Ei se tässä haittaa näköjään. Ainakaan tästä katsoessa. Niin, mutta kun ei se videokuvaustekniikka ei ymmärrä sitä mitä silmä. Ja sama juttu tästä voidaan aukaista Ja nyt tosiaan jätetään tänne vähän sitä lihaa, jotta siihen saadaan se kahva. Tuosta otetaan tämä rasvakasa pois. Sitten otetaan tästä tää rintalihas. No niin, joo. Sitten aloitetaan taas tästä jatketaan näiden rasvojen pois leikkaamista. Tässä on tollanen toinen samanmoinen pätkä muistia jäljellä. Joo, no se on hyvä se. Tuolla tulee noita suonia. Noinsa. Elä katkee. Joo. Otetaan noita kauppoja tuosta. Ei.
sitten otetaan aloitetaan tätä niskaa, eli tuossa meillä on niskajänne, niin tästä niskajänteen päältä tästä lähtee nämä lihakset ihan ne lähtee, tässä on sitä vasta sauma, että voidaan ruveta siitä ottamaan. Ja sitten tuossa kohdassa on tommonen rasvaklöntti, sen otamme pois. Ja tuohon kohtaan teemme käden sijaan. Tää on hyvä ottaa vanhalla veitsellä, joka taipuu kylkiluitten päälle. Toinen puoli niskaa. Eli siitä lähtee samalla tavalla tuosta kalvohelmasta auki. Yllätys, yllätys, täällä oli samalla tavalla tommonen rasvalöntti. No. Sitten vähän alennetaan työskentelytasoa. Tässä on ulkofile. Ulkofileestä meni tämmönen linja ihan tuonne, mihin me ollaan leikattu kuve pois, niin vedetään siihen viilto. Ja sitten sen alta lähdetään tussullia ja rassasta. Sen alta lähdetään ottamaan kylkeä paljaaksi. Ja nyt kylkeä leikatessa on tärkeää, että veitsi kulkee tässä suunnassa. Jos se kulkee tässä suunnassa, niin se tökkii. Mutta kun se nojaa tuohon luun pintaan, niin se ei töki. Elikkä näin. Sitten otamme ulkofileen etuosan. Elikkä ulkofile, siis tässä on semmonen harjasluu, jossa luut kulkee tälleen näin. Tarkoittaa sitä, että veitsen pitää kulkea näin. Ja loppuun asti. Ja tästä lähtee tämmösiä nätisti tämmöiset kalvot. Otetaan ne pois. Kuinka yllättäen kalvo jatkuukin tähän niskajänteeseen. Otetaan se pois. No, ja siinä on
rasvat ja kaurat. Sitten vedetään tuosta poikki. Ja täältä niin luun pintaa myöten, eli luut kulkee näin päin, niin veitsi on näin päin. Toinen puoli samma saakka. Ja sitten vedetään se niin, että se oikein kuuluu, että se on luuhun asti otettu. Otetaan tästä tää kalvo, joka tossa kohin muuttuu niskajänteeksi, joka otetaan siitä pois ja tosta poikki. Jospa ei oo vehti mennyt ihan mistä piti. Lasketaan niin paljon alemmaksi, että tuo niska on maassa. Ei sillä muuten niin väliä, mutta sitten yltää helposti näihin sisäfileisiin. Tästä voi ensimmäiseksi aloittaa sillä, että vähän putsaa näitä utarit tai sonnilla sitten kivesrasvoja pois tästä lantioaukon ympäriltä. Nimittäin sitten kun ne rasvat on otettu pois, niin näkyy hyvin selvästi tämä ruhon kallein lihas. Eli sisäfile, tää on lihaspari. Sisäfile, eli tuossa näkyy selvä sauma tonne noin. Ja se ulottuu tähän lantioaukon yläosaan asti. Eli aukastaan se tosta noin. Sama aikaisesti aukeaa nätisti tämä pallonivel tuosta. Sitten aukastaan se tästä selkärangan vierestä. Noinsa. Ja sitten aukastaan sitä lisää ja sitten tästä saa aika hyvin kiinni sormella. Tästä kalojen takaa. Niin vedetään sitä täältä. Tässä oli niinku tämän muotoinen, niin sen miten tuohon. Mutta sitä ei pysty näyttämään ennen kuin se auki. Toinen on periaatteessa ihan samanlainen, paitsi sitten käytännössä jonkun verran erilainen sen takia, että tää roikkuu tuosta toisesta jalasta ja tää jalka on tässä vapaana, niin se on eri asennossa. Mutta anatomisesti se on silti sama juttu, eli lantioaukon kohdalla on tuo sisäfileen pää, eli tuossa. Siitä poikki. Ja tuossa kohdassa menee tää toisen lihaksen raja. Ja sitten aukaistaan täältä.
Ja otetaan tuosta kiinni. Tuosta. Ja sitten ruvetaan puukolla rapsuttelemaan sitä auki, niin tästä se sitten tulee. Koska tässä oli tämä näin, niin piti vaihtaa käsi tuohon. Eli voimakkaasti venyttäen tälle näin, niin tuota se lähtee hyvästi. Tuossa kohdassa lantioluu muuttuu selkähangaksi, eli siinä on välikkö. Se voidaan aukaista. Noin. Ja täältä päin katsot, kun se tarkoittaa sitä, että tässä on viilto, mihin sitten vedetään se tänne asti ja sitten siitä selkähänkaan myöten alas. Ja sitten kun tässä on näitä selkähängän luita, niin luut menee tässä suunnassa, niin puukko on tässä suunnassa. Sitten siinä on tommosia luunystyjä, niin me pitää päästä. Ja sillä toisella, tuu tänne päin kuva. Täältä päin. Tässä on ihan sama juttu, mutta siinä poptyön tässä on ihan tästä läpi. Sitä täytyy tuolta päin merkitä, jos ei kehtaa. Mutta voisin merkitä samalla tavalla tuolta päin, että mistä kohdasta se tulee läpi. Mutta tästä samasta kohdasta se tulee. Ihan niin kuin vasemmalla kädellä tekisi tätä. Ja sitten se tuossa on se ensimmäinen nivel. Niin kaikkein helpoin selkähän katkee tästä ensimmäisen suojanivelen jälkeen, eli tuosta. Tuosta sen voi tästä auki ja sitten siihen vähän aiheuttaa venytystä tänne, niin sen pääsee puukolla erottamaan tuosta Jätetään se siihen jemmaan. Ja kuvaan vaan minä lasken sinne. Sitten jatkuu aukaisemalla tämä paisti, paitsi että ensiksi otetaan tuosta nämä jäljellä olevat rasvat, mitkä tästä tällä hetkellä lähtee helposti ja hyvästi päältä pois, niin otetaan ne pois. Sitten tässä paistien välissä on paistin sauma. Niin ensimmäinen viilto vedetään suunnilleen keskeltä. Mutta koska se ei ole ihan helppo pitää keskeltä, niin jommalle kummalle puolelle paistiin jää tämä kalvo. Niin nyt se on tässä yläpuolella. Ja nyt se leikataan tästä yläpuolelta. Niin kuin näin, että jätetään mieluusti tämä jänne, mikä on tässä paistin saumassa, niin jätetään se mieluusti tänne eikä oteta sitä
lihanleikkuuseen. Sitten vuorotella yksi viilto sinne ja yksi viilto tänne ja yksi viilto tuonne. Ja sitten kun tuon auki toi luu, niin sen jälkeen ei enää aukaista tuota, muuten se saattaa käydä ratkeamaan ja tippumaan sieltä. Ja tästä näin aukaistaan tätä vähän näin, niin saadaan hyvä aloituskohta tuolle paistin purkamiselle. Ja paistin purkaminen on kaikkein helpointa aloittaa tuosta sisäpaistista. Ja nyt kun se on tälleen avattu, niin sehän suorastaan huutaa sitä, että tuossa on sauma, mistä aloitetaan. Elikkä tehdään siihen vähän lisää tilaa puukolla, niin sen oikein näkee, että tässä on sauma. Ja sitten tässä näkee pyöröpaistin kalvon. Elikkä tästä pyöröpaistin kalvon tältä puolelta lähdetään aukaisemaan sitä. No. Ja sitten tällä toisella puolella meillä on kulmapaisti tuossa. Ja tuossa ihan selvästi näkyy sauma. Tuossa kulmapaistin viehessä tuossa noin. Että siinä on semmonen sauma, mistä voi erottaa sisäpaistin pois. Elikkä noin. Tuosta. Noin. Siitä se lähti no, pitää tehdä siihenkin vähän siitä se lähti sisäpaistiin itsekseen, se kun vähän puukolla avittiin. Sitten pyöröpaisti, niin tuossa näkyy tuo sauma, että siitä vaan saumaa pitkin. Antaa painovoiman tehdä töitä sen, kun vähän puukolla avitetaan tuosta, löystetään tätä kalvoa, niin tämä lähtee tämä pyöröpaisti pois. Ulkopaisti nimensä mukaan paistin ulkopinnalle, niin se on tässä. Niin nyt otetaan tästä suunnilleen luuton myötä. Tässä on tämä ihan nikama, niin ihan täältä vedetään ensimmäinen viilto. Mutta tätä ei vedetä kovin niin kuin, ei työnnetä kahvaa myöten puukkoa, vaan tehdään tällä ensimmäisellä 2 sentillä tuosta. Tuosta niin kauan kunnes löytyy tämä sauma tästä. Sen jos leikkaa liian pitkältä, niin tämä koko systeemi tipahtaa tähän. Eikä me enää sit voi leikata tässä asennossa. Jätetään nuo rasvat tuohon kinteheen päälle. Ja otetaan ulkopaisti pois. Ja ulkopaisti asetellaan tälleen pitkästi tälle, että se ei ole kippurassa, niin se on helppo leikkuupöydälle sitten jatkaa siitä. Ja seuraavaksi otamme nämä rasvat, mitkä on tässä paahtopaistin hännän päällä. Jatkuu tänne, jatkuu tonne. Ja tuossa on paikka, mihin pottyön tässä sormella ja otetaan pois tämä kinnerilihas. No. Ja. Sitten pitää kuvata täältä. Seuraavaksi mennään tänne potkalihoihin. Otetaan tuossa on tämän muotoinen potkaliha, eli ensin aukaistaan luun pintaa myöten näin päin ja sitten katkaistaan näin päin. Ja sitten tehdään näin päin. Otetaan tästä vaan tämä lihas ja jätetään tuo kalvo tuohon. Ja nyt otetaan sitten tämä kalvokin tästä. Noin se
heitetään mäkeä. Sitten otetaan tästä näin. Tästä näin ihan, no on se lähtee tuonne yläviistoon tämä näin. Se on siitä. Sitten otamme pois tämän reisi- ja sääriluun. Sääriluu oli siinä, se on paljana, reesiluu ei ole vielä. Niin tää on se akuankkalihas, missä on akuankkaluu, mitä Pluto pitää suussa, että siinä on semmonen klöntti päässä. Eli kun se luu menee tässä näin, se toinen klöntti on tässä näkyvillä ja se toinen klöntti on tämän alla tässä näin. Niin se saadaan peihti väärinpäin, nojataan tuosta tuohon luuhun, seurataan sitä luuta tuosta. Tässä näkyy hyvin tää pahtopaistin häntä, niin kiertää sen pahtopaistin hännän ali tuosta noin. Noin, niin saadaan toi pahtopaistin häntä tuosta. Noin. Sitten tältä puolelta mennään lihavaa luuta myöten raaputellaan tämä näin. Ja sitten jossain vaiheessa meillä yhtyy nämä kaksi suuntaa. Ja tässä kohdassa on polvilumpio. Jätämme sen tänne luuklönttiin mukaan ihan tuohon jättää sitä tuohon kulmapaistin päähän. Sitten tässä seuraavaksi otetaan kulmapaisti pois. Niin en tiedä kuinka selvästi, mutta selvästihän tässä näkyy, että tuosta kohdasta pitäisi käydä rapsuttelemaan. No, niin se kulmapaistikin tulee tuosta ihan itekseen, ei sitä tarvitse leikata täältä pois sen kun vaan antaa painovoiman tehdä työt ja itse vähän avittaa. Niin kulmapaisti jää tähän. Sitten tässä on näitä rasvoja. Otetaan ne pois. Ne pois. Tämä kallo tuosta pois. Ja lonkkaluu menee tässä näin, niin jatketaan tätä lonkkaluuta pitkin tätä avaamista. Noin. Noin, siinä oli paahtopaisti. No niin, nyt meillä on enää puolet paistista purkamatta, tai toinen paistista purkamatta ja lonkkaluu on tässä, niin se on ihan saman muotoinen, mutta eri asennossa. Eli aukaistaan tästä tätä näin ja sitten tuolta noin aukaistaan ja venyttää, aukaistaan, mennään. Tai sitten tässä on tämmönen klumppu. Niin se on täälläkin, koska se on samanlainen, niin se kiehtää se klumppu ja mennään sitten, käännetään. Eli siinä on siis tommonen hyvin tehävä kulma pitää tehdä. Ja sitten aukaistaan täältä näin se. Näin se. Ja silloin kun meillä hyvin onnistuu, niin tää kalvo jää kummallakin puolella ehjäksi. Eli jos meillä on paskaa täällä sisäpuolella, niin se jää sinne sisäpuolelle kalvojen taakse suojaa eikä tule lihoihin mukaan. Jeps. Ja toinen paisti tehdään ihan samalla tavalla, paitsi että se on eri asennossa. Itse asiassa täysin eri asennossa kuin tuo äskeinen, mutta ei se mitään.
Tossa meillä on, siinä on sisäpaistin päällä oleva läppä, tossa meillä on sisäpaisti tuloa tässä ja tossa on tuo pyöräpaisti. Eli jos ei ihan olla varmoja, eli on tätä rasvaa elukan pinnassa, niin otetaan se rasva pois. Noin. Niin. Kun otetaan se rasva pois, niin me nähdään hyvin selvästi, että mikä on missäkin. Tuossa kun otetaan, tässä on se sisäpaistin päällä oleva läppä. Noin, ja tuossa tulee se sisäpaisti. Se männöö tästä pyöräpaistin ja sisäpaistin välistä tämä kalvo. Näin se. Ihan se tulee sitä koko ajan nätisti esille. Noin. Ja sitten täällä meillä oli tää kulmapaistin ja sisäpaistin välinen sauma, mutta kun se tulee näin päin ottaa se ihan itsekseen esille, sitä ei tarvi sen enempää kaivaa, kun se jää automaattisesti tuohon. Noin. Ja sitten on pyöräpaisti. Siihen kun tekee pienen poikittaisen viillon tuohon alkuun, niin se vetää se itsekseen sen raon siihen, mihin jatkaa veitsellä. Ulkopaisti alkaa täältä nyt semmoisella ohkaisella lihaksella. Sen ääriviivat näkyy tuossa noin. Se on tossa kovin ohut, niin katkaistaan se ihan noinsa. Me päästään siitä kätevästi käsiksi siihen, mistä se ulkopaisti oikein lähtee. Sitten tossa on se paksu jänne. Niin jänne otetaan tuosta mukaan ulkopaistiin. Ja noin jätetään tuonne kinnepaistiin. No. Sitten otetaan taas nämä rasvat, mitkä äsken jätettiin tuohon. Niin noin. Ja nyt pikkusen ottojäähistys muuttuu, eli äsken otettiin paahtopaisti viimeisenä, mutta kun meillä ei ole enää lonkkaluuta, niin se otetaan ensimmäisenä. Eli tuossa näkyy se lihas, joka kiertää sen akuankkaluun yläpuolelle, niin aukaistaan se noinsa. Ja tässä näkyy se lihas, mikä kiehtyy kulmapaistin päälle. Eli aukaistaan se tuosta välistä. Ja sitten vaan katkaistaan se tuolta noin. Tähän tulee tämmöstä kuivaa kalvoa, niin se voidaan ottaa sitä pois. Noin. Ja nyt ei oteta reisiluuta pois, vaan otetaan kulmapaisti pois reisiluusta, niin tuosta vaan luuta pitkin ruvetaan raaputtamaan sitä auki. Ja
nyt tuossa kohdassa on taas se polvilumpio, niin jätetään se tänne ylös. Se kulmapaisti siitä tippuu iksekseen ja otetaan se pois. Sitten otetaan kinnelihas. Yllätys, yllätys. Otetaan se ihan täältä ylhäältä. Tämä sen takia, että me saadaan siitä hirmu hyvää käden sijaan. Ja me voidaan sitä vetää ja leikellä noin. Ja sitten tässä on hyvin pitkät paksut jänteet tuonne päin. Niin suhteellisen reilusti leikataan tämä käden sija pois. Sääriluu. Elikkä lihas tuosta noin. Ja tässäkin on hirmuinen jänne. Niin jätetään se jänne saman tien tähän. Ei oteta sitä mukaan ollenkaan. Sitten leikataan tästä auki tämä kokonaan, jotta voidaan sitten mennä tälle luuta pitkin piistää. Se on siihen. Joo. Mut sitten tämä. Niin. Tehdään tuohon vaan ihan kylmä piileä viilto. Näin päin niin puukko männöi tuosta. Katkaistaan tosta noin, niin tuohon jää hyvä pakka. Missä se ripustaa koukku. Ja tässä se on niin päin, että se kannattaa tuon vasemman käden kannatukseen ja panna tuohon noin. Tuossa on sopiva kohta. Ja lapaluun luuttomaksi leikkaaminen on helpoin osa koko hommasta. Se ei vie vajaa 2 minuuttia. Siinä on vaan pari sääntöä, että aina kun vetän niin luuhun asti. Ja sitten luuta myöten aina luuhun asti. Ja sitten luuta myöten, kunnes tulee tämä iso jänne tästä näin. Ja nyt poikkeuksellisesti ei jätetä jännettä tuonne, vaan leikataan se mukaan. Ja sitten kierretään tämä lapaluun kaula tästä näin. Noin. Tuossa lapaluun kaula ja muuta. Ja nyt sitten kun sen tunnetaan tästä, niin vedetään näin sentin pituudelle tuosta. Ja sitten tehdään nopea... Sitten tehdään nopea viilto siitä alas niin, että luukalvo menee rikki. Liian kaukaa meni. No, liian läheltä. Perkele, siinä meni kohdiltaan. Saa sen nähdä, mistä se hepiää. Sitten tästä puolesta, tässä on se lapaluun harja. Niin aukastaan tuosta lapaluun harjasta ja nykästään. Niin se lähtee pois. Tässä kohdin on ihan tärkeää se, että tämä veitsin viilto, että se rikkoo tämän luukalvon, että se lähtee siitä kunnolla. Seuraavaksi aukastaan lapaluun harjan tää toinen puoli. Tuosta noin. Ja toinen kehtä, jos ei olla varma, että sillä luukalvo meni, ja vaikka kolmannenkin kehä ei haittaa mitään. Sitten lähtee saman kaavan mukaan kuin äskenkin, että
luuhun asti. Ja sitten luuta myöten. Kelataan sitä luuta myöten tästä aina tuohon lapaluun kaulalle asti, niin kuin nyt päästiin. Sitten tästä näin, on sama muoto niin kuin tämäkin, niin tehdään tämmönen viilto, missä vuollaan tuo reuna niin, että kalvo lähtee niin kuin yhdellä viilulla molemmilta puolilta. Nyt tuli käsi eteen. Noin. Noin. Ja sitten varmistetaan, että täällä on tämä kalvo auki. Tuolta noin. Äsken oli jo 3 kertaa veetty tuo kalvo auki, niin se lähtee noin. Sitten tämä lähtee ihan yhtä helposti tässä näin. Jos se kalvo on auki, niin sinne käsemällä lähtee. Tää ei lähde tämän pitemmälle, tätä pitää avitella puukolla. Ja tätäkin pitää loppuja avitella vähän puukolla. No. Sitten tässä on semmonen pienempi lihas ja paksumpi lihas. Eli tässä mentiin lihasten välistä. Tässä on se pienempi lihas ja tässä on se paksumpi lihas. Katkaistaan tää pienempi noin ja teetään nämä jänteet tänne näin ihan valmiiksi suosiolla. Pannaan puukko tuosta noin. Käännetään alas ja sitten otetaan nämä, mitkä jää äsken tänne luun toiselle puolelle. Ja sitten työnnetään tuosta luunpiesestä puukko ja otetaan tämä tästä. No, taas. No, tää toinen on samanlainen. Otetaan toiselta puolelle, mutta otetaan se nyt oikealle käydelle, että saadaan tuohon koukkuun tämä hyvästi. Nyt se on siinä hyvästi ja nyt se ilman selostuksia sama homma. Ja kun ei turhia höpisi, niin se on noin 1,5 minuuttia koko lapa.